Kille pois sieltä. Kille pois mun leikein. Kille pois mun leikein. Kille! Tänne näin. Kille. Joo, kiusaa Emma äläkä Alisaa. Mihinkäs Kiinaa taas kaivetaan? Emma, mihin? Emma, mikä päivä tänä on? Mitä siellä Kille syöt? Kuopan Mitä? Ai kivi. Ei kivi kannata syödä. Kuopan kaivelu vai kivipäivä? Kuopan kaivelu. Kuopan kaivelu Emma, mutta Kille syö kivi. Aha, tänään on kuopan kaivelu. Kannattaako syödä kivi? Ouch. Niin. Menet sielläkin Kiinaan. Jätin täytävä. Osaat siellä kaivaa Kille, osaatko? Tervamahtoa tulee tää. Ai et osaa. Mie vain saa kiviä. Mie en osaa. Niinkö? Joo. Minä osaan kaivaa. Niin, siellä ja Emma osaatte, mutta Kille vaan syö kivi. Tälle. Ai no nyt kyllä Killekin taitaa osaa. Vähän osas. Tälle. Joo. Siellä voisit kyllä vähän täyttää niitä näitten kuoppia ennemminkin kuin kaivaa. Kohta tää pääsee autot liikkumaan. Oho. Tervamahtoa tarvitsee. Syötiäkö Sonjaa? Kumpi se hautoo, Sonja vai vieras? Mie voi olla vaikka vieras. Okei, niin on äiti. Mhm. Ja Sonja on vaikka Emma. No näin on näkymätön Sonja. Ootas, älä nyt tehdään toi kohta. Mie kato kuvaa videoa vähän tästä näin. Kun Emma kaivaa. No. Eikö vielä muutun aina väliin Sonja? Joko? Joo.